Welcome back to my channel. Mulla on tänään muutamakin juttu, mitä mun täytyy tehdä, mutta ennen sitä nips naps, koska mä leikkaan Villemin hiukset. Mauri Sepölini. Onko se semmonen? Tommonen. Tässä on mun työkalut. Mä oon ostanut nämä molemmat normaalista vissiinkin. Ehkäpä. Näillä ehkä vähän kulmakarvoja myös. Mä oon hukannut mun kamman. Ei se mitään. Sun pitäis nyt siitä siirtyä, rakas. Haluaisitko sä tämän väriset hiukset? Tiedätkö, Mauri, että sulla oli ton värinen turkki, kun se tuli ennen? Ihan hyvät. Välttämättä. Ihan hyvät niistä tuli. Ja free niin. On tärkeintä. Tätä ei joka valossa näe, mutta mulla on tässä 2 tahraa. Mä meikkasin, niin okei, no kyllä ne näkyy, voi haska. Mä meikkasin, niin mulla tippui meikkivuodetta tähän, niin mä otin ne pois. On tälleen hyvä. Mut mä totesin, että tää on mun ainoa teepaita. Niinku tällainen kireä teepaita. Joten mun on nyt pakko laittaa tää. Oh my god, täällä on kuuma täällä autossa, herra jumala. Mä tulin siis äkkiä käymään ratinassa, koska mulla on mennyt siis mun lempisormus rikki, tämmönen kukkasormus. Joten mä haluan käydä tän vaihtamassa uuteen. Mun pitää äkkiä käydä Mustisen Mirissä, koska olen siis menossa Mörskyn 1V-synttäreille ja sinnehän ei voi mennä ilman lahjaa. Oh my god, tulla on koira. Jotenkin vois kuvitella, että tämmönen jättiluu riittää Mörskylle. Mä en nyt ostanut Mörskylle mitään lelua. Eikö ostin? Mitä mä selitän? Pienen jäätelön kesän kunniaksi. Ja sitten suuren luun. Siinä lukee Rauf. Mä veikkaan, että Mörsky ehkä tykkää näistä. Siis valitettavasti niitä kukkasormuksia ei enää ollut, mutta mä otin tällaisen tilalle. Tää on aika kiva. Mut joo, nyt mulla on tämmöset korut. Meinasin sanoa kortsut, niinku lempinimi koruille. Ja tämmöset kortsut käsissä. Ja sitten mä vaihan nyt paidan, koska mä en kestä, kun tässä on nämä tahrat. Ja siis en ehkä nyt näy, mutta siis tuolla päivävalossa, niin siis mikään muu ei näy kuin ne tahrat. Nyt nilkka suorana Mörskyn synttäreille. Wow, onko se hyvä? Onko hienoa? Kato, Pauliina ei mennyt piiloon. Ja Pauliina. Ja Päivänsankari ei ole kuulemma koskaan saanut näin isoa luuta, niin se vähän jännittää. Onko mä pidän sitä sulle? Niin kuin Mauri haisee. Siis Mauri oli tämän värinen vielä niin kuin viime vuonna. Miten se on? Mutta se on nykyään harmaa. Se on harmaa nykyään. Miten se on mahdollista? En mä tiedä. Ikä ei tule yksin. Onko se niin hieno tyttö? Tää vähän jänskättää tää luu. Täällä on odotetuin vieras. Mä toin lapsen juhliin. Niin. No niin, kiva. Ortopedi ja traumatologi, tiedätkö? Erikseen. Joo. Eikö se ihan hyvä? Se oli. Ja sä oot nyt jo niitä sekin. Mä en kyllä usko. Ei. Mitä tää on? Onko tää niinku tosi suolainen salmiakki vai Joo, lakritsi? se on silleen maailman suolaisin. Mutta onko tää salmiakki vai lakritsi? Lakritsi. Okei, koska salmiakki mä vihaan. Ei. Oho, sä olit jo taas. Pissasko? En mä tiedä, kun se vähän näytti siltä. Mä vahingossa lipasin tätä ja se riitti. Joo, siis toi on sairas. Mut se on parempaa sit, kun sulla on sitä lakritsiikin siinä. Oh my god. Oliko se liian Oira suolainen? siis kamala. Sinä pitää ottaa nyt vähän lähemmäs tuota penkkiä, että mahtuu syömään. No niin. Me tultiin käymään Elixian PR-tapahtumassa urheilemassa. Joo, tästäpä se lähtee sitten. Mennään tuohon seuraavaksi juoksemaan tommonen pikku hiitti päälle. Näin. Arenellakaan. Joo. Et ei oo mikään este. Ei oo mikään este oikeesti. Jos sä vaan uskot tarpeeksi ittees, niin ei oo mikään este, että sä voit niinku... Ei tarvi leikkiä se enempää, joo. Mulla alkaa tanssitunti kohta, niin sen takia mä en ottanut mitään tuntia tästä nyt, mutta tultiin pyörähtää. Miten meni? Hyvä, kun sä kuvat, mä oon ihan hikisenä, mutta vitsi oli fyysistä oikeesti. Vitsi olisi kyllä käydä.
Samoin kuin Nellalet. Hiestä varmaan näkyy, että annan kaiken. Tämä oli ihan kiva. Mä tulin siis äkkiä ratinas vielä, koska meillä oli siis toi... Oh my god, mun sydän just jätti lyönnin välistä, koska rupesin vlogaamaan. Mun vanha yläastelainen käveli mun naaman eteen. Toi on mun pahin pelko. Et mulla on kamera tässä ja sit joku mun vanha tuttu tulee. Voi ei, apua. Mua hävettää. No ei hävetä, okei mennään. Käytiin ihan Käytiin ihan nopeasti Makenkaa, piti sanoa. Elixia PR-tapahtumassa oli ihan siis... Hitsi, siellä oli ollut tommosia ohjattuja tunteja ja siis mua houkutteli niin paljon toi juoksu, missä Arttu ja Nella esim. Oli. Ois ollut siis niin kiva käydä. Niin kiva. Mut mulla alkaa vartin päästä tanssitunti. Niin mä en ehtinyt tuon enempää pistäytyä tuolla. Siis mä en tiedä miten mä menin noin solmuun. Se oli siis mun yläasteella sellainen poika, joka oli silleen cool. Ja sitten mä en oo siis nähnyt sitä vuosiin. Ja sitten mä pamahdan siitä tänne hissin ovet aukeaa ja se oli siinä malleen. Ehkä musta elää vielä semmonen yläaste minä, joka miettii just noiden ihmisten mielipiteitä, kun mä olisin halunnut alkaa vlogaa. Ja nyt kun mä vlogaan, niin mua silleen haittaa. Ehkä tuli vaan joku reaktio siitä, mä veikkaan näin. Siis täällä on niin kuuma. Siinä on Matleena. Mä oltiin Matleenan kanssa parkuissa yhtä aikaa. Nyt me tanssitaan täällä tunnilla. Yeah. Täällä on ihan kesä. Meni ihan hyvin paitsi, että mä en sitten niinku Jeesuksen nimeä oppinut noita käsiä, mitä tuossa tehtiin, mutta ei se mitään. Ja tajusin, että mä unohdin laittaa parkin. Ja nyt mä toivon vaan, että mulle ei sattui. Pieni hetki. En mä tiedä oikeesti. Dididing! Ei oo. Hyvä. Me tultiin Mauri ja Viljamin kanssa liuttuun vähän kävelemään. Ja Mauri näkee ekaa kertaa vettä. Niin katsotaan, haluaisi mennä uimaan. Tai siis tänä kesänä ekaa kertaa vettä. Onko se semmonen vesikoira? Ootko se semmonen? Voi ei, se olikin hyvä! Wow! Tuuppa tänne, rakas! Tuuppa tänne, ihana poika! Pääsitkö sä ylös, rakas? Pääsitkö sä? Wow! Tässä on joku laituri ja lautta. Niin. He's going. Ihana poika! Se on keppi. Keppi. Niin ei oteta keppi. Ai mitä? Mä menin kepille seisomaan. Siinä on kivi. Mä ajattelin, että vitsi sillä on tasapaino. Nää vaan tän kepin. Shake the booty. Again, please. Shake the booty. Wet me. Mauri on niin innoissaan, kun se pääsi tänä kesänä ekaa kertaa veteen. Tuskin pysyy nahoissaan. Hyvää kuvituskuvaa. Kiitti. Siis mä selitin äsken Viljamille, että mulla olisi torstaina semmonen PR-tapahtuma Helsingissä, nyrkkeilytapahtuma 10.11. Ja Viljami sille, ai joku Ice Cage. Niin mitä? Siis, Joo, ei oo. siis se on tapahtuman nimi. Ai jaa. Niin, mitä sä Mä luulin, että se on semmonen, että mä menen tappelemaan Staakalankaa. Sä luulit. 10 eurolla se olisi sieltä 300 tarjotinta ja rostersin tarjotinvaunu. Joo, okei. Okay. Siis mua rupee nyt oikeesti vähän sattuu aika paljonkin, kun mä juoksin siis eka kertaa 5 kilometriä. Tossa, milloin se nyt olikaan? Toissapäivänä. Ja sain rakot siis molempiin jalkapohjiin siihen holvikaareen. Ja nyt ne on todella kipeät. Mä puhkasin ne rakot. Nyt tää toinen on tosi kipeä. Nyt mä niinku oikeesti särkeä silleen koko jalkaan, niin se on ehkä mulla on joku verenmyrkytys nyt. Trigger warning, mutta tältä tää näyttää tää, mikä on tosi kipeä. Tässä on muuten Maurin samainen luu. Rauhluu.
mörskyä se vähän jännitti. Haluatko? Ei maistu tänään. Ei sitten.